Maalahtelainen urakoitsija Stig Lönnqvist on pitkän linjan yrittäjä. Huoltoasemayrittäjästä koneurakointiin vaihtanut Stig ei ole katunut alan vaihtoa. Kunnallistekniikan työmaille Stig hankki uuden Hyundai R140, jossa monipuolista kauhavarustusta pyörittää Enkkonin uusin rototiltti 219 propo-ohjauksella varustettuna. Stigin aiempi kone oli varustettu nappiohjauksella ja polkimella lattiassa. Enkkonin uusimman mallisarjan 219 tehostaa ja nopeuttaa nyt työtä. Enkkoneilla Stig on ajanut nyt yli 3000 tuntia ilman suurempia korjauksia. Viemäriasennus työmaalla Maalahden Ooninnessa oli työn alla usean sadan metrin mittainen viemärilinja. Laaserilla mitattu kaltevuus syntyy helposti, kun käytössä on propo-ohjattu, tarkasti ohjautuva kaivukone, jolloin kauhaa on helppo pyörittää tasoituksen ja kaivuun välissä, ja kauha siirtyy sinne, minne pitääkin. Kauhan vaihto käy myös erittäin nopeasti. Saviseen märkään maahan noin 2 metrin syvyyteen asennettava viettoviemäriputki vaatii melkoisen määrän massansiirtoa. Kuitenkin koneyhdistelmän polttoaineen kulutus oli pysynyt vain noin 8 litrassa tunnilta. Hyundai on Stigin ensimmäinen. Lyhyt perä ja hyvä ulottuvuus Enkon rototiltin kanssa ovat erinomainen yhdistelmä. Stigin rototiltit ovat aina olleet enkkoneita.